Okei, mä tajusin tässä nyt vasta kello on 5:02 yöllä. En mä oo kuvannut minkäänlaista introa tähän videoon. No, ei sitä kai tarvii, että en mä tiedä. Kattokaa vittu. Sit klämmi palamaan! Tällä! Mä yritin, niin se hyppäs vitun päin! Vähän soundcheckia! Soundcheckia! Olla komea! Jäähdytys ajo! Ajo! Leipo! Ei vittu, se oli siinä! Mitä leipo? Potski lahastunut ja siskon pyörä. Onks tässä renkaissa ilmaa? Miten niin muka tyhjät? Näissä on ihan hyvin ilma.
omankin pyörän myin, niin nyt lähdetään siskon pyörään. Mä istuttaa rannalla kuinka kauan. Crazy. Mä en tiedä. Joo. Tää on kyllä just, kaikki jää. Joo, tuolla on porukka. No tää saatana. Tilen mettässä oltu vittu koko yö. Tai siis päivä. Nyt on yö, kello on 12. Tän on yö ja yö, mutta... Mein takas. Mä en tiedä, mä en viitti oikein kuvaa, kun täällä on aika paljon porukkaa. Mä en jaksa aika kysyä jokaiselta, että voinko mä kuvaa porukkaa aika vitu känni tänään. Ja mä en viitti, että mä kuvaan ketään silleen, että ne ei halua nähdä tai näkyy video. Mutta joo, kattoo jos mä kuvaan vielä jotain. Jumalauta, no mä mummomankeloin täällä. Olisiko lähteäkin sidequestille? En tiedä. Mä oon nyt tää jäkkä saleessa. No saleessa, mutta tää saleessa. No, mä en tiedä mihin vittuun mä vedän. Vittu voi olla outo video. No joo. Mä nyt on jossain. Tai no kyllä mä tiedä missä mä oon, mutta mä menen johonkin. Tässä on siskon polkupyöräesittely. Tää on tämmönen Yosemite XC Piltema. Vannejarrut. En mä vittu tiedä. Mä oon nyt tää saatan salen parkkipaikalla. Kello on 1:15. Mä en tiedä mihin vittuun mä menen. Himaa varmaan. Pitääks mä nyt tehdä semmonen vitu montakin video tässä? Vittu mä teen. Mä en tiedä, vittu mä lähdin himaan, en mä jaksa täällä olla. Poliisi perkele. Hui! Pitää lähteä vetää ketistä, niin laito vehen. En tiedä mä oon kotiin, mut vittu tuolla on hieno kuu. Jumalauta. Ei saatana, tässä on huonot jarrut. Nää nykii ihan vitusti. Kyllä se kuusia kohta näkyy. Joo. Saatana, tässä on huonot jarrut. Vähän vittu jalkajarrut. No niin, vittu pysähtyy kuin seinä. Mä löysin joku NPC täältä. Hei! Mihin sä meet? Se menee tekee sähkötöitä. Okei. Joo, mä lähden vaan suoraan himmaan. Nyt pitää taas tähtää vitu. Ja vittu se rengas. Pysähtyy vittu. Ei saatana, ei pysäy. Mä menen varmaan himaan ja teitä videoja. Tai sit tää on taas tämmönen sama, että tää tulee joku 3 viikkoa myöhässä. Tai jos se tulee. Mulla on yksi video, jonka mä oon tehnyt, mutta se oli mun mielestä niin tylsä. Tai siis oli siinä kaikki jonneilla, mutta ei siinä ollut mitään niinku oikea pointtia. Niin mä en oo julkaissut sitä. En mä tiedä, jos mä julkaisin tän, niin ottakaa vaikka kommentteihin tonne alas. Hei, nyt mä oon semmonen normi YouTubetta. Oi vittu. Nyt mä oon semmonen YouTubetta kaikkea. Smash that like button. Okei, mitä vittu mä teen? Kuitenkin, ottakaa kommentteihin, jos pitäis julkaista se. Nyt mä otan randomäis jonneilu. En tiedä. Kattellaan. Joo.